Silpukoiden luominen neulamalla. Tähän joustavaan aloitukseen tarvitset vain yhden langan. Tee vetosolmulla aloitussilmukka ja jätä lyhyt langanpää. Aseta silmukka puikolle ja kiristä, mutta ei liian kireälle. Ota puikko vasempaan käteen. Tämä on työn ensimmäinen silmukka. Ota lanka sormelle ja pidä silmukan päästä kiinni. Neulo silmukka oikein, mutta älä pudota neulottua silmukkaa vasemmalta puikolta. Vedä lankalenkki pitkäksi. Vie vasemman puikon kärki lenkin etupuolelle ja koukkaa lenkki etureunasta puikolle. Pidä lenkki molemmilla puikoilla. Neulo silmukka oikein ja vedä uusi lenkki pitkäksi. Koukkaa taas lenkin etureunan vasemmalle puikolle. Neulo oikein ja vedä lenkki pitkäksi. Toista näin, kunnes työssä on haluttu määrä silmukoita. Ja koukkaa lopuksi viimeinen lankalenkki vasemmalle puikolle.